Tässä jaksossa näytetään peukkua, pudotetaan rattiakset ja pelataan Tetristä. Morjes! Nyt ollaan täällä tallilla ja tänään olisi tarkoitus sitten Mazdaa vähän aloitella tuossa rakentamaan. Ja kyllähän täällä oltiin 2 viikkoa sitten vähän tekemässäkin kaikenlaista. Ja toivottavasti tuo kompressorin ääni ei kuulu hirveästi tähän videolla. Koitan puhua mikki, mutta tallilla ollaan tosiaan ja hitsaushommaa ja vähän maalailua ja korikitin laittoa ja sellaista, että päästään tuon sisustan kanssa eteenpäin pikkuhiljaa. Me ollaan tänä iltana, niin kello on nyt päälle 7, niin varmaan ollaan aamuyöllä täällä ja huomenna on itsenäisyyspäivä ja hyvää aikaa taas Suomen itsenäisyyden kunniaksi tehdä pajahommia. Tässä on tosiaan Mazda sisusta tän näköinen. Täällä on hiukan tekemistä, mutta täällä on jo Pasi vetänyt pohjamaalit tonne saumoihin, että niihin tulee korikitit seuraavana. Sitten täällä on yksi nurkka vielä tuolla, pitää hitsata, ja sitten on hitsaukset oikeastaan tehty, että sen jälkeen on sisustan kanssa hommia, ja sitten toi ohjauspylväs tai kautta tehosti, niin katsotaan mitä sen kanssa tehdään sitten, että selviää tässä myöhemmin, mutta talli hommia tänään. Elikkä meillä on tämmönen 94 vuosimalle Miata ja Unus Roasteri, Japanin malli. Että tuolla on nyt toi K20 tällä hetkellä sisällä, täysin rakennettu moottori. Nokka-akseleita lukuun ottamatta, ja siinä turpapakosarja näyttää olevan paikalla tuolla vielä, mutta seinällä toi meidän tekemä vaparisarja, mikä on ollut 2/4. Jos ja kun tää muutetaan vapariksi, niin sitten toi seinällä oleva pakosarja niin laitetaan tänne. Tämä on hirveän pölys tällä hetkellä, koska ei tällä nyt ole tehty hirveästi mitään viime aikoina. Ja konehuoneesta tulee olemaan aika semmoinen kliini, että siellä on pelkkä moottori ja jarrusylinterit sun muut poistetaan. Katsotaan, missä me vaihdetaan tämä värikin jossakin vaiheessa. Voi olla, että se tulee korin väriseksi. Että toi sisustan maalohan ottaa seuraavana sellaista. Että on tässä kaikenlaista hommaa vielä jäljellä. Että nyt kun tuo sisusta saadaan tuosta jossakin vaiheessa mahdollisimman pian toivottavasti kasaan, niin tätä päästään rakentamaan niin oikein kunnolla. Nyt tässä on tämmöistä ärsyttävää alkupäähommaa, että on korin hitsaamista ja lattiahan tässä on nyt pudotettu toi 5 senttiä, tuollainen laatikko tehty. Siellä on alkuperäinen runkopalkki on leikattu pois samalla ja sitten se on siirretty tuohon sisäpuolelle. Ja sitten tuolla on tuo tilttonin pedalboksi. Että on tässä kaikenlaista hommaa. Niin, eli juuri saamamme tiedon mukaan, niin emme laita Corsaseen sähköistä ohjaustehostinta, koska tuolla vaan ei ole tilaa yksinkertaisesti ja sinne ei saa kokoonpainovaa ohjauspylvästä mitenkään. Siellä on vaan liian vähän tilaa. Toi möltti on vaan niin pirun iso. Elikkä Plan B, laitetaan oma ohjauspylvä sinne takas ja keksitään sitten laittaa vaikka sähkötehostaja tulevaisuudessa. Sitten se tarkoittaa vaan sitä, että pitää toi hammastaanko repiä sieltä helvettiin ja vaihtaa sinne takas semmonen, missä on tehostaja. Osannaksä takas se? Kyllä. Aina pitää vähän painaa rasvaa. Ihmisten tekemiä laitteita, että näitä pystyy ihmiset purkamaan ja kasaan. Onko jotain häikkä? Oo. Mä laitan tuon vittu väärinpäin. Sä laitat väärinpäin. No ei se mitään. Joskus sattuu.
Minkä vitun pultti väliin tuo menee tuo? Ollaan muutettu tuo telki pois. No ei kyllä mun mielestä. Siellä oli kyllä se semmonen läpivienti juttu. Näin mä ei sinne kyllä mene. Joo, elikkä meidän piti ruveta hitsaamaan, mutta innostuttekin kattoo tuota ohjausteostin asiaa. Ja todettiin tos äsken, että laitan sinne se oma ohjauspylväs takas ja mennään manuaaliohjauksella ainakin aluksi. Ja katsotaan sinne sitten tehostettu hammastanko jossain vaiheessa ja sitten sähköinen tehostajapumppu sille. Koska tuolla konehuoneessa nyt on kumminkin tilaa semmoselle, että ehkä se on se järkevin ratkaisu, että tehdä tässä näin. Päästään eteenpäin tästä projektista, koska tuohon nyt on turrattu aikaa niin paljon tähän mennessä tuohon ohjaustehosten asiaan. Niin tehdään nyt jotain järkevää. Tuota mua siinä kato vähän salaa. Joo. Elikkä meillä puuttu nyt tuo valkuperäisen peralboksin rauta sieltä, niin sen takia tuo pylväs ei istunut. Ja sitten huomattiin äsken, että vakiopolkimet on ihan samalla kohtaa, mihin me ollaan Tiltonin peralboksi laitettu tuohon lattiaan kiinni. Että ainut asia, mikä muuttuu, niin ei riippupolkimia enää, eli tulee lattiapolkimet. Pitääkö me ottaa sitä se rauta irti nyt jotenkin? Mä uskon, että... Ei, me palaa vaan tällaista hoolit tänne väliin. Niin. Sehän onnistuu meiltä. No periaatteessa sinne tarvitsee sitä hoolittaa. Niin. Muutetaan vain tuolta. Joo. Niin ei se nyt väliä, kun se on nyt vaan saa tuonne rintapelliin kiinni. Ei, ei se kuule kaukana ole siitä vakiopaikasta. Ehkä sen tuonne. No mutta jos se nyt on sentilleensä niin kuin siellä ja me ollaan sovitettu meikäläinen penkkiin tuohon ja mun jalat sinne, niin sehän riittää. Se on niin likellä. Kyllä se on niin likellä, että ei se voi oikein likellä perkele uhkaa. Oho, katon nyt. Oho, ja se on justiin oikeassa kohdassa. Joo. Joskus onnistu. No joo, sanotaanko, että yksi sellainen kivi vähän lierähti tuolta. Jep. Tuolta mun murehti. Nyt vielä siirtämään kaasupetaalinta tänne päin ton verran. Ja jarrupetaalinta, kaikkia pystyy tuomaan tänne päin. Niin, jos tuntuu siltä. Jos tuntuu siltä, niin siinä on kyllä vielä sentti pystynä siitä. Kyllä. Olisi mahdollista siirtää nyt rattia tänne päin. Niin siinä on vara. Niin. Se tulisi noin paljon kauemmin ja lähemmäs kuskia, eikö se ole niinku se parempi vaihtoehto? On. Mä en tietää sieltä, kuinka mä sen kanssa suoriudun tässä hommassa. Oi. Hups. Ruostunut siellä Hondan alla nää lukkopihtejä. Hondan ruoste on hypännyt lukkopihtejä. Se on vakia. Joo, mutta kokeillaan se NB-rattia. Ei se väliä mikä ohjauspyörä siinä. Näyttää aika hyvältä niin kuin näin. No niin. Kuppipenkki pois suojamuoveista. Taas pitkästä aikaa. Ja tää on ihan uusi käyttämätön omppilaine. Ja tuota pitäisi nyt koittaa vähän tonne taas pitkästä aikaa sovitella tonne matsilan sisälle. Että penkin rautoja vähän koitetaan koe sovittaa, että kuinka ne saatais tuonne. Ne on pakko varmaan laittaa noin niin sanotusti samoon päin, eli kumpikin osoittamaan tonne päin. Tila on semmonen. Nyt ka. Se on tuon takia viikossa. Se on nyt totuttava siihen asiaan. Niin. Kokeillaan, mennä istumaan. Mutta ollaan nyt sitten tuolla saapiskin penkki viikossa. Niin on.
Jos ei olisi irrotettavaa rattia, niin tästä ei tulisi mitään. No niin, anna ratti. Eikä ota pää kaariputki. Kukella on niitä pedaalia vielä. Siinä. Joo. Sitten tähän pitää tietenkin se alumiinipelli. No siihen tulee se pelli päälle. Joo. Aika mukava konttori tuolta. Eikä sun jala pahoin näkyä kaukoukoukustus. Ei, ja sitten tää on tällainen vähän niinku... Mutta kumminkin... onko se penkki häiritsevästi finos? En mä huomaa mitä. Okei. No mutta tätä voi olla silti muuttaa. Joo. Koska näkyy, tuo on niinku kaksi hitsisoumaa. Mutta siis erittäin mahtava ajoasento tästä näköjään. Jos ei sieltä niinku saa tuolta päin vietyä sitä penkkiä vaan. Niin. Tää on paljon matalampana mitä tää on ollut. Paljon matalemmalla, mitä tää on ollut. Ja... Mä luulin, että tää tulee niinku alemmas vielä, mutta tää tulikin vähän pikkasen ylemmäs, mutta se ei haittaa mitään, koska mitä täällä on niinku alempana istunut, niin näitä rautoja niin katsoo tuolta niinku tuulilasista, niin nyt tää on niinku tulee järkevästi. No joo, kokeile nyt tuota, ota. No jos ei saada sinne palkkihin, niin pudotaan sitä takapäätä siellä. Niin. Joo, ei tän kastuu mitään, niin kuin, mitään isoja juttuja. Pieniä säätöteknisiä asioita. Vähän siellä on tila. Mutta pieni on autokin. Kuljettaja on liian iso. No niin. Koritunkilla tuosta tuonne. Joo, tosta noin vähän tehdään lisää tilaa. Elikkä turvakaaresta tuolta tunkataan pikkasen. Kardaanitunnelia, niin saa muutaman sentin siihen penkille lisätilaa. No niin, meillä on koritunkki täällä. Lähti tulemaan. Lähtikö? Mitä hän sanoi? Sillä on joku venttiili auki. Eikö pelo? Sinne jää tila. No niin pohonu, elää vinkki. Nopeas nyt. Joo. Joo, sinnehän tuli tilaa reippuusti.